Näytetään tästä tämmönen pieni juttu vielä, miten tää verho tulee tähän. Eli tässä on nyt tää etupenkin kauhukahvat. Niin mä tiedän, että tää ei varmasti vaatisi ollenkaan mitään, mutta kun sanoin, että tähän tulee tämmönen näköestekangas tähän, niin kaikki tietää, miten se tapahtuu. Mutta laitetaan nyt saman tien tähän niin kokeeksi, että näkee, että ylettääkö se. Mä suunnittelin justiin sitä, että se tulee tänne, kun penkki on kallistettu eteen, niin se tulee niin kuin näin. Nyt mä oon tietenkin täällä takana, niin te ette kuule ollenkaan mitään puhun. Ja tietenkinhän tää tulee sitten laitettua sillä tavalla, että tilkitään kaikki semmoiset paikat. Jos ei muuta, niin otetaan jääkaapin ovi magneetteja ja pannaan niillä sitten kiinni. Siis vain ainoastaan sen takia, että jos menee päivällä nukkumaan. Muahan ei nyt hirveästi pelota, jos joku ihminen näkee, että autossa nukutaan. Että jotkuhan laittaa semmoset ihan täysin läpinäkymättömät verhot ikkunoihin tai semmoset levyt. Sen takia, että joissakin paikoissa on kielletty yöpymästä autossa. Miettikää oikeasti. Siis ihminen ei saa autossa olla parkissa, mutta yöllä ihminen ei saa olla siellä sisällä. Maailma on eriskummallinen paikka. No joo, mutta näitä sitten 2 kappaletta peräkkäin ja sitten tuonne takapenkin kiinniketappeihin ja sinne sitten tää verho aina yöksi silloin kun mä en ole autossa, eli silloin kun pitää peittää tuo takakontin tila, ettei sinne näy. Että semmoista täältä tähän.